Iholla me alasta nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videon pari. David ajana on entä nyt äippällä. Juu. Nyt mä olen äippällä ja... Tosiaan ja... Taisin unohtaa toi kolmiojalan. No? Täällä pyörin jossain kärpänen. Joo. Tuli tänne. Pitkästä aikaa tänne mettä keskelle. Mitäs vielä puhelimella idea? Ehkä 2-3 video. Että joo. Saan enää. Häiritsee pikkusen. Et, joo.
Aika jännä, että nyt on taas viikonloppu. Huomenna en tarvi lähteä minnekään. Mutta voi ehkä täti tykö. Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä summaru.